Kakko, Paananen, Pellinen, Viikko, Kankaanpää, Ykkönen, Matilainen, Kiekkinen, Väätäinen. Nouseeko Rykkönen sieltä? Ottaako Rykkönen voiton? Ottaako Pellinen voiton? Se nähdään itse päästä. Tippu hevattaa ja sieltä lähtee Pellinen lähtee. Pellinen ykkösenä tuonne pääsuoran jälkeiseen kaarteeseen. Piirtääkö Pellinen? Rytkönen kakkosena, Viitikko kolmantena. Viitikko tulee erittäin hienosti. On kolmantena. Pelliseltä putoaa perään suutin tuossa autossa. Elikkä pakoputki tipahtaa tuossa Pelliseltä tuossa. Sai sen verran mälliä. Rytkönen kakkosena, Viitikko kolmantena. Pystyykö Rytkönen vielä tuon Pellisen kypsyttämään? Pellisellä on kulkuja. Pellisellä on paukkuja tuossa autossa. Mitä tapahtuu pääsuoralla? Ennen kaikkea minua jännittää, kun mummo vaan näyttää kahvimerkin vaihtoa, että mitä tarkoittaa pääsuoran jälkeen. Tapahtuu pääsuoran jälkeisessä kaarteessa. Ja nyt mennään Ykkönen täysin erilaisilla linjoilla. Ja siitä taitto sisälle. Ja nyt on kyllä savua kuin talvisodassa. Nyt pitää kyllä jo lippua näyttää tuolle 104. Ei enää tuolla takana ajaa siellä. Taitaa jo siirtisellä olla ongelmia, kun ei oikein aurinko tuo öljyseen savuun hätyttää. Eikä tuonne jo varmasti musta-oranssilipuun paikkakin. Näin taisi tulla 104 musta-oranssilippu siellä. Minä en sitä ole antanut. Se kyllä tuli kilpailun johdolta. Elikkä näin tosiaan Pellinen tulee ajolinjoilla tuonne pääsuoralle jälkeiseen kaarteeseen. Onnistuuko? Pääseekö taistamaan tuossa sisälle Pellisen rinnalle? Ei. Pellinen vie niin nätillä linjoilla tuota autoa. On niin kokenut kettu, että ei jätä. Tuossa olisi heikkohermoisempi kuljettaja kuin Pellisen Timo ja huonompi kuljettaja, niin Rytkönenhän olisi jo kypsyttänyt tuolla tyylillä siinä kaverin edestä pois. Käyttää välillä tuota Oppelin keulaa tuolla Pellisen Timon rinnalla. Tässähän ja nyt menee Rytkönen jo rinnalle. Meneekö Pellisestä ohi? Ei. Kyllä Pellisellä on näin joutumin vuodottaa Pellisen Timo ykkösenä, mutta sanoisin, että kyllä Rytkösen Juha on antanut meille koko rahan edestä. Jos olisin katsojana, olisin siellä yleisön joukossa, niin